näin edespäin. Eli just näissä infraosuuskunnissa se, mikä musta niissä on kiinnostavaa, niin on se, että siinä se tavallaan se yhteisen infrastruktuurin hallinta pysyy aika lailla omissa käsissä verrattuna just siihen historiaan, mikä on, että esimerkiksi vaikka just näitä kaukolämpöverkkoja aikanaan kuntaa omistanut ne ja sitten loppujen lopuksi aika pienen piirin päätöksellä ne aikanaan on myyty poispäin ja sitten sitä kautta menetetty sen verkon hallinta, sen palvelun hallinta ja sen palvelun hinnoittelun hallinta myös sitten samalla. No, muita esimerkkejä palveluosuuskunnista voisi nostaa esille esimerkiksi jonkun verran alkanut nousta kyläkauppoja, jotka on asukkaiden paikallisesti omistamia. Näissä useasti taustalla on se, että kauppa on jostain syystä ollut loppumassa eläköitymisen myötä tai muusta syystä kauppias on ollut lopettamassa ja jatkajaa ei ole löytynyt. Ja sitten sitä kautta paikalliset ihmiset on liittoutunut ja tavallaan ottanut sen kaupan haltuunsa. Myös palveluosuuskunnista voisi nostaa esille päivähoito-osuuskunnat, joita on ihan kourallinen vaan, eli joko vanhempien omistamina tai sitten työntekijöiden haltuun ottamina. Taikka sitten suurempien kaupunkien ruokaosuuskunnat, joissa haetaan lähellä tuotettua puhdasta ruokaa näille osuuskunnan jäsenille. Myös yhdenlaisena palveluosuuskuntana voisi nostaa esille pienkustantamot, joita on noussut viime vuosien aikana enemmän sillä idealla, että pystytään tuottamaan omaa äänistä kirjallisuutta, runoutta, jotakin muuta jonka niin kuin julkaisemisen reunaehtoja ei muut tahot rajaa kuin mitä tekijät itse saa siihen vaikuttaa. Yhtenä kysymyksenä tähän palveluosuuskuntiin liittyen haluan nostaa kysymyksen siitä, että missä viipyy terveysosuuskunnat. Niitä juurikaan ei ole perustettu, vaikka meillä sosiaali- ja terveyspalvelujen puolella on viime vuosina mennyt läpi aika voimakas murros tietyllä tavalla. Eli kunnat, joilla on järjestämisvastuu sosiaali- ja terveyspalveluista, on monin paikoin ulkoistanut sitä tuottamisvastuuta merkittävästi muille toimijoille, yrityksille ja yhdistyksille, mutta tämmöisiä niin kuin laajapohjaisia ja paikallisesti omistettuja osuuskuntia ei ole syntynyt tavallaan ikään kuin vastaamaan tähän tarpeeseen, vaan markkinat aika lailla on mennyt tuonne sitten isoille ketjuille. Että tämä on vähän semmoinen askarruttava kysymys. Vähän vilkuilen tuossa kelloa aina ajoittain. Askolle aikaisemmin lupasin, että suunnilleen 3 varttia minä puhun tässä pöliisen yhteensä ja sen jälkeen meillä jää reilusti aikaa sitten yhteiselle keskusteluun, niin vielä on tuossa hetkinen mulla aikaa. Elikkä voisin vähän nyt johdatella meitä kohti tulevaisuutta jollakin tavalla. Eli tosiaan tuossa kun esittelin uusia osuuskuntia, niin nyt toki täytyy muistaa, että niitä on äärimmäisen vähän Suomessa. Eli just varsinkin nämä uudet palveluosuuskunnat, tai jos ajatellaan näitä työosuuskuntia ensin, niin niitä on alle 1% koko, niin kuin Suomen koko yrityskannasta. Tai noita palveluosuuskuntia, niin toki vähän toimialasta riippuen, mutta hyvin monella toimialalla voi olla, että niitä on 1 käden sormilla tai 2 käden sormilla laskettava määrä koko Suomessa. Eli puhutaan hyvin pienestä ja marginaalisesta ilmiöstä loppujen lopuksi. Ja herää tietysti kysymys sitten, että miksi näin on, miksi osuuskunnat on, nämä nimenomaan uudet osuuskunnat on tänä päivänä niin sitten marginaalinen ilmiö. Ja siihen voisi vastata tietysti hyvin monella tavalla ja monesta näkökulmasta, mutta tänään tässä mä oikeastaan haluan vastata siihen sillä tavalla, että onneksi meillä on osuuskuntia näin vähän. Eli mä ajattelen, että se tavallaan kertoo siitä, että kun tuossa aikaisemmin puhuin, että miten osuuskunnat, ne on tietyllä tavalla nähty tämmöisenä hädän ja puutteen lapsina. Niitä on perustettu kautta historiaa silloin, kun on ollut voimakkaita talousmurroksia ja sellaisia tilanteita, missä ihmiset on joutunut tosi hädänalaiseen asemaan.
Niin tavallaan se, että meillä näitä osuuskuntia viime vuosina kuitenkaan ei ole niin isossa mittakaavassa perustettu, kertoo siitä, että meillä menee edelleen aika hyvin. Meidän ei ole pakko liittoutua toinen toistemme kanssa, että pystyttäisiin yhteisvoimin kamppailemaan ja löytämään uusia ratkaisuja. Koska tietyllä tavalla se niin kuin yhteistoiminta, se ei millään tavalla ole helppoa, se on vaikeaa. Joutuu olemaan toisten ihmisten kanssa tekemisissä ja yhdessä miettimään ja pähkäilemään ja ratkomaan ristiriitoja ja näin edespäin. Osuuskunnat haastaa kuitenkin aika semmoiseen voimakkaaseen oppimisprosessiin tietyllä tavalla. Ja myös niin kuin osuuskunnat haastaa semmoiseen jonkinlaiseen yhteistekijyyteen, eli usein kuitenkin on tietyllä tavalla helpompaa jäädä vähän semmoiseen uhrin rooliin, ajatella, että joku voima jossakin tuolla ulkopuolella riistää meitä ja ahdistaa meitä ja tavallaan se toimijuus jää sinne ulkopuolelle ja itselle jää vaan sitten se objektin osa, kun taas sitten osuuskunnissa täytyy valita se tekijyys ja lähteä sitten toimimaan asian hyväksi, mikä ei ole helppo ratkaisu tietenkään tehdä. Se, mitä niin kuin täytyy myös painottaa, niin on se, että osuuskunnat tietenkään ei ole avain niin kuin automaattiseen menestykseen. Viittasin tuossa aikaisemmin näihin työosuuskuntiin, joista on lähdetty just sillä idealla, että tästä luodaan itselle oma työ, ja se ei käytännössä ole sitten kuitenkaan onnistunut. Eli tavallaan niin kuin se oma osaaminen, mitä on, niin sillä ei kuitenkaan ole ollut tämmöistä maksuhaluista kysyntää siellä sitten lähiympäristössä. Ihmiset on tehnyt myös sen valinnan, että ne ei ole valmiit muuttamaan ehkä työn perässä kovin kauas, vaan ne kokee, että ne haluaa asua siellä, missä ne asuu, ja siellä työllistyä sillä tavalla, kun työllistyy. Et siinä toki on sitten monia tämmöisiä ulottuvuuksia. Mutta tosiaan niin se osuuskunta ei ole mikään niin kuin semmoinen patenttiratkaisu ja tae menestyksestä. Tähän myös liittyy se, että jollakin tavalla vallitseva talouskäsitys vetää myös osuuskuntia omaan uomaansa. Eli ihmisillä, ketkä lähtee perustamaan osuuskuntia, voi olla hyvinkin laajoja visioita demokraattisesta taloudesta ja tämmöisen niin kuin kilpailutalouden haastamisesta. Mutta sitten kun tavallaan se vallitseva ympäristö kuitenkin pitkälti monella tavalla rakentuu niille kilpailutalouden ehdoille, niin siellä sitten voi olla hyvin haastavaa sen yksittäisen osuuskunnan lähteä rakentamaan jollakin tavalla ikään kuin erilaista vaihtoehtoa. Jotenkin mä itse näen kuitenkin, että osuuskunnat on parhaimmillaan sellaisessa tilanteessa, jossa jollakin tavalla on kysymys yhteisen organisoimisesta, hallitsemisesta ja vaalimisesta. Eli siitä, mikä meille kaikille tai jollekin yhteisölle on yhteistä. Oli siinä sitten kyse tyyliin puhtaasta vedestä tai ruuasta tai näistä just niinku perusinfrastruktuuriratkaisuista, mihin tuossa aikaisemmin viittasin. Osuuskunnilla voisi olla vielä käyttämätöntä mahdollisuutta liittyen just niin kuin työn tekemiseen jollakin tavalla demokraattisemmalla tavalla kuin mitä sitä tällä hetkellä tehdään. Ja sitten myös niihin palveluihin liittyen, varsinkin siellä, missä koetaan, että joku tärkeä palvelu puuttuu, mutta sitten julkinen sektori ikään kuin vetäytyy sen järjestämisestä ja myöskään yksityinen sektori ei ole valmis syystä tai toisista sitä puuttuvaa palvelua tuottamaan, esimerkiksi matalien tuotto-odotusten vuoksi. Sitten jos mietitään esimerkiksi sosiaalipolitiikkaa, sosiaaliturvaa, meillä perinteisesti sosiaalipolitiikka on rakennettu aika pitkälti sen ajatuksen varaan, että meillä on jatkuva kasvu, joka tuottaa jatkuvaa elintason kasvua ja näin edespäin. Ja tavallaan nyt vasta ihan viime vuosina varovasti on herätty kyselemään, että mitä voisi olla tämmöinen ikään kuin kasvun jälkeinen sosiaalipolitiikka. Että voisiko osuuskunnilla olla siinä kontekstissa jonkinlainen rooli ja asema. Että semmoisia tutkimattomia kenttiä varmasti vielä löytyy.
Me kirjoitettiin muutaman kollegan kanssa tuossa, eli Jukka Peltokosken, Jaana Pirkkalaisen ja Tero Toivasen kanssa, kirja Uudesta osuuskunnasta tekijöiden liikkeenä. Intokustannus julkaisi tämän viime syksynä. Ja me tässä päädyttiin nostamaan, tai päädyttiin loppujen lopuksi puhumaan osuuskunnista tekijöiden liikkeenä. Ja päädyttiin väittämään, että osuuskuntaliike kasvaa, laajenee, kehittyy jonkinlaisen tämmöisen yhteiskunnallisen vallankumouksen kautta. Eli sitä ei välttämättä kestävästi edistetä tämmöisellä niin kuin valtiokeskeisillä reformeilla tai sitten jonkinlaisilla tämmöisillä kuitenkin jollakin tavalla ylhäältäpäin johdetuilla ikään kuin poliittisilla vallankumouksilla, vaan se tosiaan enemmän nousee sieltä alhaalta käsin ruohonjuuritason tekijöiden liikehdinnästä, jotka äkkiseltään katsottuna voi olla toisistaan erillisiä saarekkeita, mutta sitten kun katsoo kokonaisuutta, niin ne kuitenkin nivoutuu toisiinsa ja tietyllä tavalla niin kuin muovaa kuitenkin maailmaa. Eli tätä näkökulmaa korostamalla me tuossa kirjoitusprosessissa myös haluttiin ikään kuin antaa kunnia niille niin sanotusti tavallisille ihmisille. Eli monesti kun historiaa kirjoitetaan ja myös osuuskuntien historiaa on kirjoitettu tämmöisten ikään kuin poikkeusyksilöiden esiin nostamisen kautta. Eli just itsekin viittasin näihin utopistisosialisteihin, mitä on ikään kuin nostettu tällä tavalla suurina ajattelijoina esille. Niin tavallaan tässä haluttiin kääntää se asetelma toisinpäin, eli tavallaan antaa arvo niille tekijöille, jotka ei välttämättä paasaa suurella äänellä ideologiaa, mutta kuitenkin elää niitä arvojaan todeksi toteuttamalla ja tekemällä yhdessä pienempiä ja isompia ikään kuin arkea parantavia valintoja. Ja tietyllä tavalla tässä yhteistekemisen hengessä mä haluaisin haastaa meitä kaikkia nyt niin kuin tänään täällä olevia miettimään sitä, että tunnistetaanko me meidän omasta lähipiiristä, koetusta ympäristöstä jotakin sellaisia asioita, tarpeita, ongelmia, mihin järkevää olisi yrittää vastata jonkinlaisten tämmöisten yhteenliittoutumien kautta. Voisiko osuuskunnilla olla niissä jonkinlainen rooli näiden pulmien ratkaisemisena ja näin edespäin. Mutta nyt mä luulen, että mä oon aika lailla sen 3 varttia tässä jo käyttänyt, niin voisin vähän henkäistä ja siemaista vettä ja sitten olisi mukava keskustella yhdessä näistä teemoista tai muista aiheeseen liittyvistä teemoista. Että en ollenkaan ajattele, että mä olisin tässä nyt se, joka jotenkin vastaa kysymyksiin. Toki pyrin vastaamaan parhaani mukaan, mutta että voitaisiin myös jakaa ajatuksia. Ja teillä varmasti monella on sitten taas niin kuin omaa kokemusta, erilaista kokemusta osuuskunnista, niin olisi kiva kuulla niitä ja tavallaan jakaa ja vaihtaa ajatuksia.